se on Laapotti, moro. Tänään painetaan vähän hot dogeja ja, tai cheese dogeja. Ja tota, lähdetään siinä liikkeelle, että pannaan makkarat tai nakit vähän uuniin lämpiää. Tehdään tota, tällä vähän niinku kiuas makkara tyylinen ratkaisu. Tai no joo, käydään läpi nyt mitä meillä on. Vähän liian kiireellä taas. Elikkä tota, yönakki, onks tää yönakki? No joka tapauksessa tämmönen cheddar nakki. Sitten on tota, löytyy mozzarella juustoa, nachotako juustoa. Vähän tota, hotdogisämpylää, jalopeenoa, sipulia, ketsuppia. Sitten on keltaista tota, sinappia, koska pitää olla, saadaan jenkkiversio. Jenkit vetää keltaista. Ja tota, sitten hyvä kunnon sattu siihen. Sekä ruoanlaittoa että kylkeen. Okei, pannaan nää nyt ensimmäiseen tulemaan. Eli tehdään vaan rätti pikkupakettia. Ja tota, lyö tosta vähän ölsmää tonne sekaan. Noin. Pannaan paketti kiinni ja jätetään ihan pikkusen auki. Annetaan sen höyrystyä tuo. Pannu kuumenee ja tota, otetaan pari dogia. Toki tuohon tota, sivuun. Ja. Tuossa sillä aikaa, kun tuossa pannu vähän lämpiä, niin voidaan tuosta jo sibali. Ai perkele! Joo, tähän laitetaan kiinni. Meinasin ensin, että painetaan tota, raakana toi sibali, mutta pannaankin oikeastaan tota. Joo, tehdäänkin niin, että tota, laitetaan vähän karamellisoitua sipulia siihen. Sinne voisi tota, taas laittaa ne, ketä kiinnostaa. Mä tiedän, että nuo mun videoarvostelut on vähän hölmöi, mutta tota, eikä niitä kyllä kukaan katokkaan, mutta sinne voisi silti semmoset, jotka tykkää. Ja, tai kun mä tykkään itse niitä tehdä, niin sen takia mä haluan niitä tehdä. Ja tota, semmoset, mitkä on siellä innostuneita ja kiinnostuneita, niin tota, voi laittaa mulle vähän viestiä, jos taas löytyy jotain mielenkiintoisia. Siellä oli joku juttu, joku pläjäys oli siellä vielä viime viesteissä, mikä olisi sellainen mahdollinen mielenkiintoinen jutska. Mutta joka tapauksessa ei siitä nyt sen enempää, mutta tota, laittakaa jos jotain hyvää tulee mieleen. Voi olla Netflixiä tai vuokraa tai mitä vaan. Okei, asiaa takaisin. Eli tota, pannaan juusto sulaa tuonne pannulle. Leikataan nämä doksit. Halki. Noin. Nämä nyt on tällaisia halpa doksia. Nämä nyt tuntuu jo tässäkin. Nämä on ihan rutikuivia, mutta ei niin väliin jo. Piti ostaa mitään 5 euron dogeja sen takia, kun kyllä niitä kaiken maailman tota sämpylöitä ja dogeja nykyään löytyy, mut kun niin se on vähän se, oi vittu sentään, niin se on vähän se ongelma, että niin maksetaan kyllä niinku merkistä ja brändistä aika vitusti, ihan näin rehellisesti sanottuna.
Ja ymmärrän sen kyllä, ei siinä mitään, ei se mua niinku häiritse, eikä se on jokaisen sit oma päätös, haluaako niitä ostaa vai ei, mutta ja hyvihän ne on, ei siinä mitään, mutta pärjätään ihan tämmöisillä peruspullillakin. Alright. Nyt pannaa tohon Dokio vähän lepää ja lämpiää. Antaa sen ottaa tossa kunnolla kiinni. Katsotaan, jos saataisiin vähän parempaa kuvaa tää on. Okei. Sen verran katsotaan, ettei toi juusto rupee palamaan. Aika hyvän näköinen väri ja sit vaan kipataan. Mietin jollain leivälläkin vähän samanmoisen jutun, mutta niin tykkään tässä, kun tää juusto saa vähän väriä. Noin, siinä on meillä ensimmäinen dokipohja niin sanotusti valmis. Ja niin, ei ole dokit vielä valmiina, mutta meidän siellä unohtuu toi sibulin karamellisointi, eli sipuli pannulla. Ja mitä mä nyt olin tässä sanomaan? Voi jumalauta, kun ne unohtuu niin kuin ihan kuin. Ei se mitään. Sipulit pannulle. Pistetään vähän sokeria perään. Vähän makeutta. Lovahti vähän reilustikin, mutta ei se ole tässä hommassa niin tarkkaan. Nyt pannaan vähän mausteseos. Tää on mausteseos, mitä mä teen noihin ranuihin. Annetaan se hetken paistuu siinä. Sen verran, että rupeaa vähän ottaa paistopintaa toi sipuli. Pannaan ihan tilkka öljyä, ei paljon, ihan tilkka. Vähän helpottaa tuossa ruskistumista. Mä en nyt jaksa näitä haudutella tässä ihan hirveän kauan. Sen takia vedettiin aika ohkaiseksi suiruksoon ja sit lyödään vähän soijaa sinne. Ai vittu, tässä on tää tällainen. Ai jumalauta, mikä juttu tää on, että näihin pitää laittaa tää tämmönen. Siis sormi on yhtä iso kuin toi. Sit tonne pitäisi saada sormi väliin ja sitä on vielä kiva sit, kun nää menee poikki ja nää on niin vitun tiukka. Anteeks. Vitun tiukassa. Oho, heti tuli perään. Pyytä anteeksi, heti tulee perään. No nyt se lähti. On kyllä ärsyttävää touhua. Miksi? Okei, pannaan vähän soijaa. Antaa suolaisuutta, makuun ja väriin. Noin. Nyt voidaan oikeastaan laittaa pannu pois päältä liesi pois päältä ja antaa niitten tos muhii oman lämmöllä sen aikaa, kun noin makkarat tuot tulee. Aika kiva väris. Oi jumalauta, mitä nyt taas tapahtuu. Lalalala. No niin. No tämähän onkin hyvä lopettaa. No niin, homma jatkuu, rupee olemaan. Noin. Nakit kypsii ja, tai kypsiihän ne nyt on, mutta ruvetaan vähän tekee presentaatioa tähän ja
otetaan toi nakkipaketti pois, kun toivottavasti ei ole liemet ja soosit kohta lattialla taas. Ui vittu, jotain sieltä valtuu. Niin. Pitikin mennä manaamaan, saatana. Aina. Kyllä tää on sellaista perkelettä. Ei se mitään. Otetaan tiskialta makkara. Ja totta, ai, kun on kuuma. Ei kestä se sormat. Pannaan tommonen olutnakki tonne keskelle. On vähän lyhyt niin kuin minullakin, mutta ei se mitään. On se riittävän pitkä. Toi nakki meinaa. Tuota noin, niin. Mitenkäs tätä sitten lähtisi tästä kasaamaan? Ei ole vielä tullut suunniteltu. No jos laitetaan tosta vaikka vähän tota sipulia tonne pohjalle. Noin. Sibali. Jees. Sit voitais laittaa vaikka tota... Pannaan vähän jalopeenoa. Otettiin tosta vielä vähän tuoretta chiliä. Noin. Laitetaan toi jalopeenokin palasiksi. Painetaan vähän jalopeenoa. Painetaan vähän tonne joka paikkaa. Sitten vähän tosta tota punaista chiliä. Oi vitsi, minkä näköinen tästä ainakin tulee. Ei huono. Ja tota... Oikeastaan jätetään toi ketsuppi pois. Minä olen melkein sitä mieltä. Sitten lyödään tosta sinappi. Noin, pienet sinapit päälle ja se on taas valmista, ei muuta kuin maistelemaan. Uija. No niin, maistelu hommi. Eli ruokajuomana löytyy sandelsia, ei sopivan mukavasti tosta. Ahtaaks teitä, jos mä teen tälleen tän koko videon? Ei juman kautsi. Ai. En lilla momento, por favor. Hyvää perjantaita. Jääkylmää sandalsi. Okei, maistetaan meidän pötkö. Aika kivan näköinen pikku lurjus tuli tästä. Mausta ei osaa vielä sanoa, mutta se selviää ihan just. Aika kivasti saa pakettia tämän, kun tuossa otat juustoa, niin se pysyy mukavasti. Ei kun ääntä kohti. Voiko tätä nyt roskaruuaksi sanoa, en tiedä. Kai tää semmoiseen kategoriaan menee, mutta... Aivan saatana hyvä. Tuo juusto on, kun vetää tuohon ympärille, niin... Jos tulee vähän donitsimainen, tulee tosi pehmeäksi tuo sämpylä. Ei mene kuivaksi. On hyvä. On hetka. Tuo keltainen sinappi on siis on siinä jotain semmoista
makunystyröitä kiihottavaakin. Ja ehkä tämmöseen toimii hyvin, koska se ei ole liian makea. Enemmän sellainen Dijonimainen hässäkkä ja kyllä mä enemmän Turun sinapista tykkään, mutta tähän tarkoitukseen oikein hyvä. Hyvä polte tulee chilistä taas. Sipuli antaa kivaa makeutta. Hyvä tasapaino tulee sinapille. Ei tätä on siis... Vittu, kun toi sinappi höyryää. Kyllä mie sanon, että tää on... No, vanha kun on 5/5. On hyvä kun... Että... Että on... Ei oo yhtään liian rasvainen, vaikka toi juusto on tossa tolla viisiin. Ja... Tai vastoin melkein se tekee siitä vähemmän rasvasen, kun se ei oo kaikki se... Rasva tuo sisällä. Tai onhan sen sielläkin, mutta no joo, en tiedä mitä mä sitten hypätän. Otetaan vielä. Kerta kielon päälle. Aivan loistava. Kokeilkaa. Helppo tehdä kuin saatana ja nopee. Suosittelen. All right. Ei mitään. Hauskaa perjantaina. Moro!